No niin, oikein hyvää maanantaita, rakkaat kongelot. Yleisön pyynnöstä huolimatta jatketaanpas tätä jätepuristinta. Ja tehdään tänään Mark 2, eli versio 2. Tämä on aiheuttanut hirveästi älämölyä ja porua. Ja jopa eniten alapeukutettu video oli tämän puristimen ensimmäinen prototyyppi, eli tuo hässäkkä ja näillä kahdella raualla. Mut nytpä siitä huolimatta ja siitä intoutuneena, niin lähdetäänpä jatkokehittelemään tuota puristinta. Eli tuo ei oikein toiminut, kun siinä loppui liikevara ja vähän ohkaista metalliputkea JNE:tä oli. Niin lähdetään kahtomaan, löydettäisikö myö tavaroa. Ihan ensinnäkin. Sieltä olisi tämmösiä seinään kiinnittäviä niveliä olisi. Mä muistelin, että mulla täällä on tämmösiä. Ja sitten itse asiassa mullahan on... Tässä olisi putkikki. Tuohan olisi sopivan kohdalla reijät tuohon. Tuohon, kun tämä on tuosta kiikusta. Lasten kiikusta. Ja täällähän olisi kato reikiä. Sitten vipuvarsille valmiiksi. Nostetaanhan tuohon pystyyn. Katsotaan. Eipä se vittu siinä tietenkään pysy. Eli tuon kun laittais kiinni tuohon sitten se puristiosa. Mutta se on niin hirmu lyhyt. Se on toisin peri. Eli tuo pitää olla siellä kiintopisteessä tuossa vipu. Ja tuolta sitten käsillä hankkois. Katsotaan vielä. Jatketaan vielä vähän kaivelluun. Tuolla irvistää yksi putki. Mut kun näissä jaloissa kaikissa on samanlainen tuo. Sieltä löytyi iron-pätkä. Lahonnukun. Joo. Ja tässä on sitten se kiiku yläosa, mutta ei me tästä oikein mitään suoha aikaiseksi. Tuossa on hyvät vivustot kyllä. Kaikennäköisiä vipuja olisi. Vipuja tuossa vaan. En tiedä. Minäpä viskon kameran poikki vähäksi aikaa, niin minä saan rukkaset kädessä käydä selvittämään tätä. Palataan asiaan. No niin, aika niinku tuolla kaivelin, niin löysin putken. Sitten näissä putkissa oli nämä vaakatuet, mitä kiikussa on, niin näähän on hirmu hyvät vivut tässä. Mut tosiaan niin sille rautapidikkeelle, niin tuo toiseen piehän olisi tarkoitus laittaa se, kun tiellä on nämä reijät on liian kaukana, se ei yllä tuohon. Mutta tää olisi liian lyhyt vipupaino ja roskista pitäisi viiä aina hirmu kauas tuosta seinän vierestä, niin pitää nyt ajatella tää uusin toisinperi. Eli tämä pitäisi suoha sinne seinään tuettuun, että tässä on painin, mikä painaa sitä roskoa alaspäin. Ja tuolta piästä hirmuisella vipun varrella, niin saisi painettuun käsi. Kokkeellahan laitetaan tätä vähän hirremmälle. Onko mulla, tarpeeksi työkaluja vielä? Tottahan mitään nää. Nuo on tuuma puoli. Oli iso. Tuossa ois. Kokeillahan kirrata. Mulla on taas tää huonompi, mitä varten mitään käy. Tää otto tuohon kiinto. Joku puristi, mikä tää. Jakari on niin jumissa, että tää ei kyllä liiku. Otetaan sitten taas kerran siirtely, joka pihit, niin nehän ajaa hätätilanteessa assi.
jos ne saa ne menemään mihinkään päälle. Ja mä laittas sen verran sais kiinni, että tuo nylokki ottas. Se jarruttaa, mutta tää kumminkin liikkus. Nyt se on nylokki mutteri ottaa kiinni. Hyvä. Eli nämä pitäis tässä saada liikkuu aika vapaasti. Niinku liikkuukin. Hyvä. Sittenpä ruvetaan kahtomaan sitä seuraavaa hommaa, eli sitä edellisen mallin penkkiosaa, niin ruuvattaa näihin kiinni. Niin hetki pieni, vielä vähän käy hakemassa sen tänne. Joo, siinähän se on. Elikkä antaa ketään kottikärry häitetä. Mie taisin unohtaa tän tyhjentää. Noin, nyt se ei oo näkyvillä. Ei mitään. Niin otetaanpas tuota nuo. Nämä nyt ensimmäisenä tapakasi pois. Nämä jouttaa nämä murkulat tästä mäkkeen. Noin kanssa. Ja sitten nämä kuuluisat ruuvituet tästä pois. Nämä tästä. Veks. Traktoriko se ajelua meillä tuolla pellolla? Iäntä kuuluu. Ja nyt me kyllä otan nää jalat pois. Näitä me ei tähän tarvitse. Toikin vähän iso. Vielä vähän tutusti viileksi tällä hetkellä. On tämmönen tuulisempi sää. Jos eilen oli tyyntä, niin tänään ei. No vittu, mitäs kohoja? Tuo on 14. Voi hele, nää ihastaa. Oli puoli tuumua tuo äsken. 12, eli kun ollaan 13, ne puuttuu tuota just. No häveessä, lähdetäänpä ehtimään. No niin, 13 ne löytyi, mutta ei ole tästä sarjasta. En mä kiinni. Ihme, kun tällä jakkaralla ei kukka kuotunut, kun jalat ei ole kiinni. Siitä muuten sopii helkkarin hyviä kierrejalakoja. Nää pitää säilyä. Jos tarvii vaan johonkin puuhun laittoa, niin nää on hyviä nää kierrejalat. Tämä painin toimii edelleen älyttömän hyvin omaan tarkoituksensa. Saadaan vaan se tuohon vipuvarteen ja tuo vipuvarren pian jotenkin sinne seinään. Mietittää sitä kohta. Joo, tuonkin ehdin turhaan, kun nää on tosissaan nää sormikirreivessä kaikki. Alkaa jo nytten tuota ajatus nousemaan tässä, miten se tuo toinen pää suohaa sinne niin sanotusti nivelöitty. Joo, tätä tosissaan kritisoitu, että mitä me ei tämmöstä tien. Että monta vaihtoehtoa. Kuluta vähemmän, lajittele kovemmin. Tai polta kaikki roskas. Mutta minulla on yleensä neljäs vaihtoehto, eli jos kävi sille, että tulloo enemmän roskaa, niin minä joudun vaan sitten joudun.
uuden jätesäkin laittamaan tuohon tynnyrin vierelle. Ja se maksaa aina sen ylimääräisen 8 €. Minä ajattelin, että kokeillaan tämmöstä ensiksi. Tuossa on hirvittävän iso reikä. Ja tää kanta on pieni. Minun pitää etsiä noita aluslevyjä. Onneksi mulla täällä tusinalaatikossa oli justiissa sopivasti tämmösiä pieniä rikkoja, mitkä mä näen sopivasti näihin. Niin näillä mies on porattu tuon vivut kiinni. Se voi jotenkin pouvun näköisesti tulla. Katsotaan, onnistuuko se millään. Onnistuuko millään vai jäppi tää torsoks tää ho? Tää saattaa näyttää vaikealta, mut niin se onkin. Sitten tähän heppisä tuohon ja toinen toiselle puolelle. Heppis, katsotaan, että se tuli aika tiukalle laitettu. No eipä se mitään, tuostahan se liikkuu. Jos vähän löysyttäis, että se eläs edes vähän sen. Eli se siinä kiikkus mukaan. Joo. Sittenpä eiku sovittelemaan, että miten me saadaan se menemään tuonne paikalle. Joo, eli tosiaan kun se tarkoitus oli laittaa se nivelhommeli siihen, että se tappi olisi saanut läpi ja sitten nivellellä painettu. Mut nyt kun se reikä ei ollut oikein kohdalla ja minulla ei ole pylväspurakoneita eikä mitään muita katteria, niin laitetaanpa tuas kerran jätepalaa. Tällä kertaa muutama sentin pitempiä ruuvia. Nääkään ei ole oikein hyvää nyt. Tää tuskin tulee hirveästi vääntöä kestämään tämä, mutta ei sillä mitään merkitystä ole varmaan. Kohan nyt ekaks testattaa, että pystyykö tällä painamaan. Vittu kun mennä sormet mä. Oksan kohta nimittäin aika timakka. Mikähän se on se oikea kohta, korkeus tälle. Kun se vivusto hässäkkää aika pitkä. Mitä alempana on, niin sitä syvemmällä hässä painettu, mutta se noussut sieltä vetopeesta helekkarin korkeelle. Ja tieltä niin jos se taas mennä liian korkealle, niin se painaa liian alas. No vetästään tuohon nyt testin. Eihän tää mittaa. Perkele. Kuka sen käski momentilla olottu? No, sen yhden testin se varmaan kestää koko. Alright, laitetaan kamera seuraavaan kohtaan. No niin. Nyt on aika testata. Eli tuossa on nyt se niin sanottu nivelosa. Eli tämä ei ole kiinteä asennus. Tämä pystyy laittamaan tuohon nurkan taakse jemmaa. Ei ole kiinteä. Ja tuossa on tuo härpäke. Niin kokeillaan saadaan, kun me puristettuun tätä roipetta alemmaksi. Eli tiivistetään, kun tämähän on ilmaa. Kaikki on pelkästään ilmaa. Yksinkertaisesti nostettava penkki tuohon pussin päälle. Noinikkaaseen. Sitten
laitetaan tuosta tuo vipupiste ja haetaan vaan siihen hyvää paikkaa. Ja ruvetaan painamaan. Ei saatana, se pitää kiristää. Kiriste pitää tuota, että se on tässä asennossa. Pieni hetki. No niin, otto 2. Nyt on tämä jäykistetty, että se ei liikku tieltä ennen. Jospa se nyt sitten rupesi painamaan. No niin, johan se alkaa lyyti kirjoittamaan. Tää tosiaan niin helposti se on tästä poikkeen. Tätä pitää vaan näköjään tää paikkaa sääntää tässä, miten tää niinku asettuu. Tuossa on tuolla betoni alusta, niin se ei oo kohilla. Otetaan uudestaan vielä tuonne. Ja ei kun paina. Omalla painolla suohan, niin sieltähän ilmat lähti. Ja sinne sopi lisseen roimetta. Ja tähän tosiaan niin kun nosto poikkeen ja talte. Ja ei kun luukkukin. Ja kärri omalle paikalle, jos tässä saisi tämän betonin osoittu. Eli semmonen. Mark 2. Paskapuristimesta eli paskatunkista. Vietiin tämmöstä, kun ei mulla mitään parempakaan tekemistä on. Joo. Mut sillä tosiaan, niin sillä saadaan tota, jos kävi niin, että kahta viikkoa ennen tyhjennystä alkaa tuota pursuilemaan syystä tai toisesta. Olokas on vaikka talo täynnä naisväkkejä, joilla on kaikilla naisten päivät, niin en minä ainakaan niitä ruppe niitä rättiä kierrättämään. Se työ saattaa kierrättää, jos työ haluttaa niitä kaiken näköisiä tulppia ja vaippoja kierrättää, niin kierrättäkkee. Ja tuota, muutenkin tosiaan, niin tuossa on lueteltu, että kierrättämättömäksi kelpaamatonta materiaalia on paljonkin tulleet. Likaisia muovia, jotka ei ole hyväksytty kierrätykseen. Sitten niin kun osa kartongeista ja pahveista, niin niitä ei saa kierrättää. Niissä on jotakin halavatua pinnotteita tai jotain, ynnä muuta. Eli kaikkea tulloo roskoa huolimatta siitä, miten on. Niin kuin tuossa jotain kommenteissakin sanoi, että sitä ei osakkeessa yksi eläjät ei ymmärrä, että meillekin on tosissaan 5 ommoa perhettä ja nyt on sitten 2 aina käypi tuota, perheen ulkopuolistakin nuorissot jäällä, niin roskaa tulee. Eli 7 henkeä tuottaa roskaa yllättävän paljon. Että jos yksi eläjä asuu yksiössä ja se kuluttaa pelkästään pakastepitsoja ja koppakaljaa, niin siitä kummastakin lähtee vaan pelkästään pahvit kierrätykseen ja sitten kaljatölökit hylsyt mennään takaisin kauppaan, niin eihän sitä roskoa tule. Mutta ei se niinku oikeassa elämässä ja niinku perhe-elämässä silleen homma pyöri. Näin, mutta ei siinä mitään. Ei myö jakseta tästä suuttu, vaan myö rakennella. Rakentelen kaiken näköisiä tämmösiä hölmöksiä tiellä. Ja työ saattaa kahtoa, jos haluttaa kahtoa. Jos ei ollut kahto, niin sitten ei ole pakko kahto, mutta tulipahan tännekin tehty jotta. Ei muuta kuin puristelemiseen. Morjens!